Jaha, kello on 12. Nyt pitäisi tulla miesten töihin. Nyt katsotaan, mitä sillä oikein lorvaillaan. Ai laulain työtäs te, ai laulain työtäs te, ai laulain työtäs, laulain työtäs, laulain työtäs te. Ai laulain työtäs te, ai laulain työtäs te. Ai laulain työtäs te, ai laulain työtäs te, ai laulain työtäs, laulain työtäs, laulain työtäs te. On tää käsittämätöntä. Siellä mennään niskalimassa ja kuitenkin tilit näyttää nollaa.